Sibelius-museon rakennus edustaa suomalaista modernismia, tarkemmin sanottuna betonibrutalismia. Liitto betonin ja lasin, painavan ja kestävän sekä kevyen ja valoisan välillä on yksi betoniarkkitehtuurin keskeisimmistä tyyliominaisuuksista, jota myös Sibelius-museon arkkitehti Voldemar Beckmann käytti piirtäessään museon. Museon sisäänkäynti on monta metriä sisään vedetty julkisivusta ja rikkoo betonifasadin ruskeilla lasiseinillä kuparin värisissä metallikehyksissä. Ovessa on neliönmuotoiset pronssiväriset ovenkahvat. Kattoverhot suojaavat museoesineitä liialliselta valolta ja lämmöltä, mutta piilottavat kauniin yksityiskohdan arkkitehtuurissa. Katon ikkunat ja museon lasiseinät ovat toisaalta epäkäytännöllisiä museossa. Voi hyvin pohtia, mikä tässä oli arkkitehti Beckmannin motiivi. Tai ehkä motiivia ei ollutkaan, ja hän ei tullut ajatelleeksi osittaista epäkäytännöllisyyttä modernistisessa arkkitehtuurissaan. Museon näyttelytilat on aseteltu neliömäisesti Sibelius-salin ympärille. Näyttelyn syvennykset vitrineineen ovat rakennettu sileästä betonista, kun taas lattia on tummanruskeaa kaakelia. Rakennusmateriaalina on myös käytetty klinkkeriä, pellavaa, mäntyä, lasia ja pronssia. Yleisesti ottaen museot haluavat esitellä museoesineitään neutraalissa ympäristössä, niin sanotussa valkoisessa kuutiossa. Mutta museoesineiden kehyksenä museorakennus kuitenkin vaikuttaa museokävijän vierailukokemukseen. Miten Sibelius-museo on modernistisena rakennuksena vaikuttanut sinun museovierailusi?